Kappas vaan, en huomannutkaan teitä siinä. Tervehdys. Minun nimeni on Pentti Korhonen. Ja minä olen Pinaattipuolueen puheenjohtaja. Kiinnostaisiko sinua, nuori, olla mukana poliittisessa toiminnassa? No, ei hätää, sillä Pinaattipuolueella on tähän niin kuin kaikkiin ongelmiin ratkaisu. Me olemme luoneet järjestön nimeltä Pinaattinuoret. Jos tässä ei lue mitään, niin joku saa potkut. Kuitenkin, Pinaattinuoret on järjestö, jonka tarkoituksena on tuoda mukaan nuoret politiikkaan. Kukaan muu ei ole näin aiemmin tehnyt, ja jos on väittää, että on tehnyt, niin ne on valehtelijoita. No, miksi sinun kannattaisi liittyä nimenomaan Pinaattinuoriin? No, tämä on yksinkertaisesti. Pinaattipuolue on valmis taistelemaan sinun puolestasi jokaisessa tapauksessa. Me autamme nuoria. Me autamme työntekijöitä. Me autamme yrittäjiä. Me autamme kaikkia. Koska kaikki tarvitsevat edes vähän apua. Paitsi ne, jotka ei tarvitse. Ja jos mä nyt käännän tätä kameraa. Tässä näin on sinun ongelmasi, nuori. Ilkeä vanhus. Homma hoidossa. Ilkeä opettaja. Homma hoidossa. Toinen ilkeä nuori. Homma hoidossa. Pinaattipuolue pitää kaikkien nuorien puolia. Nyt ja ikuisesti. No. Saattaa herätä kysymys. Onko Pinaattipuolueen arvot samanlaisia kuin minun? No. En mä tiedä. Ehkä. Joten, mitä sinä odotat? Liity Pinaattipuolueeseen, koska me olemme se paras valinta. Miten nämä saa pois niinku mitä mä niinku painan?